Askilan vanha lietteen kuivaus oli jo noin reilut 20 vuotta vanha ja sen laitteet vaativat uusintaa. Päädyimme rakentamaan kokonaan uuden lietteen kuivauksen, koska tuo vanhan saneeraaminen ei ollut enää järkevää. Uusi kuivaamo otettiin käyttöön nyt tässä kesällä 2021. Uusia laitteita on testattu kevästä alkaen ja kaikki näyttää toimivan oikein hyvin. Meillä on Taskilan puhdistamolla ollut sekä Valmetin automaatiojärjestelmää että myös Valmetin mittauksia pitkään käytössä ja meillä on näistä hyvät kokemukset ja näinpä oli luonnollisesti helppo jatkaa näiden käyttämistä myös tässä uudessa kuivaamossa. Mittauksia on tulevan lietteen kiintoaineen pitoisuusmittaus. Sitten meillä on kuivatulle lietteelle kuivainepitoisuusmittaus ja sen lisäksi on reektivedelle on kiintoainemittaus. Mittausten avulla nähdään, mikä on reaaliaikainen tilanne kuivauksessa ja voidaan tehdä sitten sen mukaan tarvittavat säädöt, jotta haluttu kuivainepitoisuustaso ja myös samalla reektiväinen sakeuden taso niin saavutetaan. Käyttöönotto ja yhteistyö Valmetin suuntaan on sujunut erittäin hyvin. Meillä on etäyhteydet, joiden kautta myös sieltä pääsee Valmetin henkilöt Taskilan puhdistamon järjestelmiin kiinni, että kokonaisuudessaan meillä yhteistyö toimii hyvällä tavalla. No tässä vaiheessa jatkosuunnitelmat ovat enemmänkin näiden mittausten hyödyntämistä tässä lietteen kuivauksen optimoinnissa, että saadaan haluttu kuivaustulos aikaiseksi ja tietysti myös, että palautuva reaktiivien laatu on hyvällä tasolla.